Nyt olisi hiilipoliisille tehtävä. Etsintäkuulutus. Rocky Rockwood-koplan kiinniottamista maksetaan 1000 euroa. Tuoreet päivän uutiset. Terve vaan kaikki. Miten paljon olet häviöllä tänään, Max? Suu tukkoon nyt, Charlie. Mitään ei ole vielä päätetty. Sofi on sitä paitsi minua paljon vanhempi. Minigolf-rata valmistui vasta puoli vuotta sitten ja mehän olimme aina pelanneet yhdessä. Tule tänne, Charlie. Näytä minulle sitä lehteä. Ehkä on tapahtunut jotakin uutta. Mitä uutta se voisi olla? Ei täällä koskaan mitään tapahdu. Sinä ehkä voitat Sofia vastaan. Sepä vasta olisi kaikkien aikojen uutinen. Minä kyllä näytän teille. Menkää nyt vain heti etsimään. Terve vain. Lukekaa päivän uutiset. Lukekaa päivän uutiset. Tällä kertaa on sinun vuorosi hakea pallo. Se ei vetele. Minulla on uudet housut. Mitä sitten, jos en löydäkään palloa? Sitten sinun on maksettava se kadonnut pallo. Minä olen rahaton. Joko taas? Eläminen on kallista. Max, tule äkkiä! Herran jestas sentään, sehän on Villy Omenaposki. Hyvä, että löysitte minut. Olisi voinut vaikka vilustua ja tulla sairaaksi. Nopeasti, eroittakaa minut. Minun menee poliisin luo. Mitä Theobalten on luokseko? Mitä siellä oikein tapahtui? Uskokaa, että jälkää kimpuuni hyökättiin. Sitä on vaikea itsekin uskoa. Se oli paljon pahempaa kuin telkkarin krimit. En ehtinyt edes huutamaan apua. Siis oikein ryöstö. Sepä kamalaa. Rauhoitu, Vili. Missä sinun kimppusi hyökättiin? Juustolatussa tietenkin. Nyt äkkiä matkaan. Ne ovat aivan varmasti jo tyhjentäneet koko auton. Vihdoinkin tapahtuu jotakin. Ja meidän kaupungissamme. Tässä se tapahtui. Kuorma-auto seisoi tässä ja nyt se on poissa. Tuossa on renkaanjäljet. Tuolla. Voi olla, että ryöstäjä on vielä paikalla. Haetaan mieluummin poliisi käsiin. Tee vain niin. Me menemme Maxin kanssa varastolle. Katso. Meidän on oltava hyvin varovaisia. Täysin tyhjä. Siis typö tyhjä. Eivät ole jättänyt juuston murustakaan. Voi itku. Nyt Villi kyllä suuttuu. Käydä ylös! Theobald Eno! Mehän tässä vain olemme. Ai niinkö, mitäs teillä on asian kanssa tekemistä? Painukaa kotiin saman tien. Mutta onkel Theobald, mehän löysimme Villin ja sen kadonneen kuorma-auton. Me olemme tärkeitä silminnäkijöitä. Niinkö asian laita on? Sehän tietenkin muuttaa tilanteen. Toivottavasti ette ole koskeneet mihinkään. Emme tietenkään ole. Onpa tyhjennetty perusteellisesti. Mitään ei ole jäljellä. Mitä kaikkea täältä on sitten varastettu? Senhän minä jo totesin, mutta mikä lasti se oli? Ai sitäkö sinä tarkoitit? Katsotaanpas. 10 kiloa, 5 kiloa koulujuusto, 5 kiloa sulatejuusto, 10 kiloa kevytjuustoa, 10 kiloa kamperteriä ja sitten vielä... Camemberia, vielä minun lempijuustonkin kahmimat. Hyvää päivää, rakkaat ystävät. Oi ei, se hullu reporteri on täällä taas. Siitä ei kyllä mitenkään pääse eroon. Vanki on karannut, nyt me tarvitsemme valkoanteista kaikista yhdessä. Kiitoksia, sit ole hieno. Rouva Juustonen, olemme täysin unohtaneet rouva Juustosen. Hän odottaa varmasti viljaa ja juustoa. Tule, Max. Suokaa anteeksi. Veli tulee hetken päästä tuomaan juuston. Hiljaa nyt, pieni vauva. Juusto on täällä pian. Rouva Juustonen. Ai tekin olette täällä. Kai te huomaatte, että mitään ei ole jäljellä. Me kaikki odotamme Viliä.
Se hölmö on taas myöhässä. Saa kohta kuulla kunniansa. Niin saakin. Hänelle annetaan todella satikutia heti kun hän ilmestyy. Mutta tällä kertaa se ei kyllä ole hänen syytään. Villin kimppuun hyökättiin. Moi, mitä? Kimppuun hyökättiin. Hänet on ryöstetty. Juustolasti on ryöstetty. Mitään ei ole jäljellä. Ei yhtään juustoa. Ei siis juustoa. Älkää siis noin uskoko kahta. He yrittävät vain petkyttää meitä tolla tavoin. Voi ei! Lisänumero, lisänumero. Lukekaa lisää juustolastin ryöstöstä. Lisänumero. Mokomaki vouhottaja. Luulin sinun olevan iloinen. Katso itse, tästä voit lukea. Lehdessä on jopa kuva meistä. Mitä siinä sanotaan? Varhain aamulla, hyvin aikaisin aamulla, joutui juustokuski Villy Omenaposken juustokuljetusryöstön kohteeksi. Se tapahtui minigolfradan läheisyydessä. Roistoja oli 3. Onneksi Sofia ja Max Emmentaali toimivat nopeasti ja tehokkaasti ja pelastivat Villyn vahingoittamattomana pälkähästä. Kaikista tiedoista, jotka johtavat roistojen pidättämisen, annetaan palkkio. Tämä on mahdotonta. Ryöstö meidän hiljaisessa ja rauhallisessa kaupungissamme. Ei yhtään juustoa. Minulla ei ole mitään varastossa. Vain pieni pala kovaa parmesaania. Voi, mitäs nyt tehdään? Ei juustoa saatavissa. Minä en voi syödä kovaa juustoa. Minulla ei ole yhtään hammasta jäljellä. Hiljaa nyt vauvani. Ehkä rouva antaa sinulle juustopalan. Voittehan yrittää antaa pienen parmesaanin palasen. Hiljaa nyt vauvani. Ehkä rouva antaa sinulle juustopalan. Luontopalkkio maksetaan. Tule! No, nyt minä ymmärrän. Ei, pitää paikkansa. Kyllä vain. Hänen täytyy saada kaikki tarvittava apu. Teopalteno! Mikä nyt on hätänä? Olen tehnyt rikosilmoituksen. Nyt ne vielä soittivat pääkaupungista ja sanoivat lähettämänsä komisarion komeltelemaan minua. Heti kun täällä tapahtuu jotain, minut pannaan pois selvitystehtävistä. Jopas nyt jotain. Shh, älkää hiistuko sanaakaan, tuossa se varmaan tulee. Olen komissaario Tetzer liikkuvasta poliisista. Hän näyttää kyllä aidolta, Teobalteno. Mitä nämä lapset tekevät poliisiasemalla? He ovat tärkeitä todistajia. Villi makaisi varmaan vieläkin puskaan sidottuna, jos heitä ei olisi ollut. No hyvä. Kuulustelen heitä myöhemmin. Ensimmäiseksi haluan nähdä rikospaikan. Lähtekää oppaaksi minulle. Se ei vetele. Minä odotan puheluita. Siitä ilmoitetaan jopa lehdissä. Me tulemme mukaan ja näytämme kaiken tarvittavan. Hienoa. Sherlock Holmesillakin oli apulainen. Tulkaa vain. Minun kai täytyy raastaa itseni hengiltä ja olla tuollaisen komenneltavana. Kaikkea sitä saa kokea. Komisario Teste, suuri etsivä. Ajatella sen minä arvasin. Sama tekotapa, jota Rocky Rockford aina käyttää. Jo 7. ryöstö 7 viikon sisään. Rocky Rockford kopla. Se surullisen kuuluisa Rocky Rockford kopla. Toimivat aina samalla tavalla. Katsotaan, onko niiltä jäänyt jälkiä. No näyttäkää nyt se paikka, josta löysitte Vilin sidottuna. Tuonne ne raahaavat Villin. Luuletko todella tuon naurettavan tyypin olevan avuksi? Kyllä hän varmasti voi auttaa.
Nuo tuossa se kuula on. Antakaa se minulle. Ei tule kuuloonkaan antaa pois todistusaineistoa. Jälkien löytäminen on rankkaa työtä. Mutta... Painukaa kotiin siitä. Ei teitä voi enää käyttää mihinkään. Hän on höyry. Typerää. Mitäs nyt tehdään? Ei ahvistustakaan. Mennään pois. Hei, mikä tämä on? Vanhan juustotikun loppuja siinä vain on. Sen on joku heittänyt menemään. Jättäkää se siihen. Se on kyllä aika tuore. Haistapas sitä. Tuore se on. Noin tuoretta juustoa ei rouvat juustosen varastossa ole ollut moneen päivään. Se on varmasti ollut mukana Villin lastissa. Mitä sillä tarkoitat? Kerrotaanko tästä komissaario Tetserille? Pötyä. Hän on jo ottanut minun golfpalloni. Ehkä löydämme vielä lisää jälkiä. Ei täällä mitään näy olevan. Mitä sinä oikein siellä Haistan teet? jotain kummallista. Käytätkö uutta jalkadeodoranttia? Voitko todella haistaa sen? Sepä hienoa. Tuoksu on nimeltään Camber Chanel. Ei se kyllä Camembertiltä haise. Paremminkin joltakin halvalta roskalta. Kysymyksessä on varmaan joku huono hajuvesi. Miten on omien jalkojesi laita? Minä en deodoranttia tarvitse. Jalkani tuoksuvat ihanasti juustolta ilman sitäkin. Tuoksun täytyy olla peräisin siltä, joka on heittänyt juustotikun menemään. Haistellaan vain lisää. Ehkä tuoksut vievät meidät ryövärin luokse. Täällä ei enää haise. Jäljet loppuvat tähän. Ehkä he ovat ylittäneet virran. Siksi heitä ei enää voi haistaa. Niin sen täytyy olla. Tule. Katso, tuolla on yksi niistä. Näetkö hänet? Pötyä. Siinä on vain joku hullu kuntoilija. Ei hän ryöväriltä näytä. Ryövärit eivät aina näytä ryöväreiltä. Näin väittää Theopoldenokin. No, jos hänkin on sitä mieltä. Sittenhän me hyvin voidaan mennä sen vaarattoman kuntoilijan luokse. Enpä tiedä. En oikein ole varma asiasta. En tiedä mitä tehdä. Jänishousu. Hyvää päivää. Eikö täällä enää saa juosta rauhassa? Häipykää siitä. Mitä? Olet aivan oikeassa. Epäystävällinen, mutta vaaraton tyyppi. Hei, katso vähän mitä hän nyt tekee. Tässä on jotakin. Mitä nyt? Juustoa. Minun lempijuustoani. Tuossa hän vain istuu syömässä minun lempijuustoani. Hän on yksi ryöstäjistä. Mennään äkkiä kotiin. Mitä sillä tarkoitat? Salasana. Juustosormet. No mitenkäs se meidän urheiluhullu jaksaa? Urheilun harrastaminen ei ole mitenkään typerää. Jos poliisit ajaa meitä takaa, niin sinut saavat ensimmäiseksi kiinni, olet niin lihava. Onko se salakäytävä? Siinä on kanalin sisääntulo. He ovat varmasti kätkeneet jotakin sinne. Mistä sinne päästään sisälle? Minä yritän muuttaa ääneni oikein syväksi. Se voisi ehkä tehota. Siellä on melko pimeää. Vahti ei varmasti meitä huomaa, jos me nuostaan nopeasti hänen ohitseen, mutta meidän täytyy toimia nokkelasti. Salasana. Juustosormet. Salasana on aivan oikein, mutta me en tunnista sinun ääntä. Silustunut. Ai niinkö? Olemme eksyksissä. Miten ihmeessä me päästään pois täältä? Älä nyt hermoile. Ryövärit eivät ole perässämme. Eteenpäin.
Kylläpä käytävät ovat pitkiä. Mitä nyt tehdään? Kyllä kai käytävät jonnekin johtavat. Tämäkin on tosi pitkä. Tässä! Shh, ei niin kovaa. Näyttää olevan kellarin sisäänkäynti. Olen tulossa hulluksi. Todellinen rosvoluola. Tänään ei olla nälässä vai mitä? Näin mahtavaa ateriaa ette ole ennen saaneet. Voi tulla vatsavaivoja. Me syödään vain kaikki villin juustot. Katso, Sofi, siinä on minun vanha potkulautani, näetkö? Sen minä annoin rouva Juustoselle. Tämä täytyy olla Juustosten kellari, olenko tulossa hulluksi? Totten jodi Italiaan. Pomo Alfredo Mozzarella on teidän hyvin tyytyväinen. Juusto on kyllä tänään lähetettävä Italiaan, sillä turistikausi on jo alkanut. Kaikki on lomalaista ehdottomasti saatava suomalaista juustoa. Siitä maksaa vaikka miten paljon. Ai niihin kummallisiin juustoihinko he tyytyvät? Jätä ne hyvät italiaiset juustot tänne. Sen kyllä ymmärrän. Hyvä kunnon homejuusto maistuu paljon paremmalta. Et tiedä mitä puhut. Lopeta se höllötys. Tänä iltana siirrämme lastin autoon salaisen oven kautta. Lastaamisen jälkeen pidämme juhlat. Tule, Sofi. Olemme nähneet tarpeeksi. Mennään hakemaan Theobald Eno. Hämähäkki! Mikä se oli? Nopeasti ottakaa ne kiinni. Hahaha, oi, oi, oi. Eikö hiiri, tytönen? Siitä nyt ei tule mitään. Katso, onko muita lähettyvillä? Minua on petetty, he livahtivat sisään. Mikä typerys sinä olet? Päästit sisään vieraita hiiriä. Kyllä minä sitä ääntä ihmettelin, vaikutti niin vieraalta. Mitä sinä mietit? Tarkista, ettei vain ole muita mukana. Ei siellä ketään näy. Sepä hyvä. Nyt et sitten päästä ketään tuntemattomia sisään. Pidä ovi lukossa ja avaat vain meille, ymmärrätkö? Kyllä tajuan. Theobald Eno! Minä se tässä vain, Vili. Mikä on hätänä ja missä Sofi on? Rockfordin roustokopla on nyt rouva Juustosen kellarissa ja siellä on myös Sofi. Sinä olet aivan pois tolaltasi. Mennään heti rouva Juustosen luokse. Sinä tarvitset jotain rauhoittavaa. Sitä mieltä minä olen. Nyt sinä olet nähnyt kaiken. En voi missään nimessä päästää sinua kotiin. Minä en ole nähnyt mitään, en ole kuullut mitään, enkä missään nimessä paljasta mitään teistä. Se ei kyllä vetele, pikkuneiti. Sinä tiedät meidän pikkusalaisuutemme. Mitähän sinulle pitäisi tehdä? Nyt minä tiedän. Meillähän on hämähäkit, eikös vain? Olet enkeli. Katso tätä pikkuhämähäkkiä. Söpö vai? Älkää vain päästäkö niitä vapaaksi. Ette todella voi tehdä sitä. Siitä minä en kyllä selviä hengissä. Eihän se ole tarkoituskaan. Oi, toivottavasti Max tuo pian minulle apua. Apua! Apua! Äkkiä, Max! Se ei voi olla totta. Minun kellarissani roistojen luola. Oletko varma? Kyllä, minun vanha potkulautani oli siellä. Tunnistan sen varmasti vaikka tuhansien joukossa. Milloin kellarisi on viimeksi ollut käytössä? Kellarini? Siitä on aikoja. En ole tarvinnut kellaria sen jälkeen, kun sai kylpyhuoneen. Onko kellarin sisäänkäynti sinun luonasi? Kyllä, totta kai. Mutta sen edessä on iso kirjahylly. Minun täytyy etsiä avain myös. Ei me sinne voida mennä yksin. On haettava poliisit. Se ei kyllä vetele. Tunnen Leopold Enon. Sofille on voinut tapahtua vaikka mitä ennen kuin hän ehtii paikalle.
Siellä on tietysti myös komissario Tetzer, mutta sekin voi kestää kauan ennen kuin hän ilmestyy paikalle. Meidän on pelastettava Sophie. Siinä tarvitaan Villin apua. Ei tule kuuloonkaan, ei ole aikaa. Minulla on kiire. Et kai ole tosissasi, Villi. Sinulla on auto ja sinä voit ajaa salaisen sisäänkäynnin luo. Voit asettaa esteitä oven eteen, ettei kukaan pääse sisälle. Kyllä sinä osaat. Ei se ole vaarallista. En nyt oikein tiedä. Meidän täytyy olla varovaisia. Missä sisäänkäynti on? Tuolla se on. Tuolla käytävän päässä. Mutta siinähän se avain onkin. Kyllä te vaan olette ilkeitä. Anna nyt minunkin katsoa. Sadistit, nopeasti Max. Nyt on korkea aika. Sophie ei kestä tuota hetkeäkään kauemmin. Pois täältä nopeasti. Ota rauhallisesti, Sophie. Kaikki on nyt kunnossa. Kopla! Mitä tehdään Rocky Rockford-koplalle? Ota rauhallisesti, Sophie. Salaisen oven edessä on este. Komissaarion ja Theobald Enon täytyy vain pidättää heidät. Minä soitan heille saman tien. Se ei ole tarpeellista. Olisi kyllä ollut järkevämpää odottaa meidän apuamme. Kyllä teille oikeastaan pitäisi antaa satikutia, mutta kaikesta huolimatta teitte hyvää työtä. Hyvät naiset ja herrat, nyt sitten alkaa työnteko. Nyt kaikki muuria vasten. Rikosten teko on ohi. Ja pitäkää sitten likaiset kouranne ylhäällä. Hienosti tehty. Max ja Sophie ovat vanginneet Rocky Rockfordin koplaan. Upea. Ja sinusta, vauvani, tulee yhtä rohkea kuin Maxista ja Sophista. Lupaathan. Kilo sitä pehmeitä juustoa. 2 kiloa viipalijuustoa. Mitäs nyt tuumit, vauvani? Pieni tuo juustoa. Minulle myös 500 grammaa rahkaa. En ole koskaan myynyt näin paljon juustoa samana päivänä, mutta te kaksi olette touhuneet riittävästi tänään. Menkää sänkyyn. Erikoispainos, erikoispainos. Sophie ja Max Emmentaali ovat vanginneet Rocky Rockfordin koplan. Erikoispainos, erikoispainos. Tule tänne, Charlie, anna minullekin lehti. Max ja Sophie Emmentaali tuhosivat pelätyn Rocky Rockfordin koplan. Hei, katso! Tässä lukee. Ja komisario Tetzer liikkuvasta poliisista ilmoittaa, että he saavat palkkioksi matkan juuston kotimaahan Italiaan. Italiaan! Hienoa! Sitten me voimme taistella mafiaa vastaan.